Jes, Sörter, on taas Subnautican pari. Täällä ollaan vielä helvetin syvällä. No ei kyllä hirveän syvällä olla, mutta ollaan kumminkin. Joo, tänään jatketaan base-rakennusta. Tähän se scannerhuone. Scanner room. Se tarvitsi kaiken näköistä siistiä. Titani, kaksi komputerichippiä. Ja sitten tota glassia. Siihen tarvittiin semmonen stalker dude. Eiks ollu näin? Haluatko sen tommosen lasin vai? En mä tiedä, kokeilla. Alright. Juu, ihan lasin tartti. Ihan lasin tarvitsi. Totta juu. Sitten. Niitä komputerchippejä, niihin meni jotain ihan älytön kama. Silveri, kvartsi, table juttui. Onneksi meillä on kaikkea. Noin, tosta noin, electronics, computer chipari. Noin. Aivan helvetin siisti. Ja sitten tosiaan titaniumia kolme kappaletta. Päästä vähän skannaaneen kulkaa juttuja. Tehdään se johonkin mihin tää menee. Oot. Tungetaks tohon? Tungetas tohon. Se sit tippuu sit tonne syvyyteen. Sit ihmetellään mitä helvetti. Okei, nyt me tarvitaan kyllä semmonen bulkheadi. Ja se tarvitsee silicon rubberi 2 ja tota. Mulla sitä vissi on. Vissiin täällä organiksissa. Joo, ja sitten oliks titani. Joo, pitää tossa jossain jo jaksojen välissä meitsin käydä vähän keräämässä tavaraa. Joo, tehdään se toi bulkheadi vaikka tää. Eiks tähän saa tehtyä? Hei, come on! Voi perse. Niitä pystyy sit vissiin tekemään niihin tunneleihin. Okei. No mitäs toi tarvii sit tommonen niinku... Jaa. Tossa. Litiumi. Okei, no tehdään semmoista. Ja se menee vissiin tonne tota... toiselle puolelle. Joo. Missä on litium? Täällä. Sitä on varmaan tulee aika helvetisti. Olisi niinku kaksi kappaletta per veessa. Titania kaksi kappaletta. Voisi tehdä muutama niitä. Mä en oo ikinä vissiin tehnyt tollasta, niin katsotaan mitä ne tekee. Niin. Tosta noin. Pistetään toho. Jumalauta, 14 plussaa, no huhhuh. What? Tehän ihan läpä toin. Jumalauta, toi on ihan älytä. Okei, toi on ihan saatana hyvä. No on paljon fiksumpi kuin noi tota... Noi. Toiset. Mitä nekin olikaan? Testään nyt tämän kasvimaan. Käydään hakemaan juttu. Aika nopeasti kyllä pouttaa noin. Joo, mitäs. Siis ainakin tuot piti hakea näitä. Tuommoinen niinku neljä kappale. Tääkin muuten voisi kasvattaa toisen puun. Tai yhden puun lisää. Noin.
Ah, mulla on täynnä, okei. Paljon mä sain niitä? 3. Joo, pistetään tota noin litiumit takaisin. Noin. Mä halusin vähän sähkön tuotantoa lisää tonne. Niin, niin. Pitäisikö mun... pistää sinne jotain? No en tiedä, ihmetellä sitä. Tää on nimittäin yö tullut, mä menisin tekemään noita paneeleita lisää, mutta... en mä nyt tee. Hui. Noin. Käydä sakkaa tuot pihalta vähän sitä... mitä ikinä onkaan tämmönen tässä. Noin. Noniin. Nyt. Saadaan tänne tää... täysille porholtaa. Katsotaas mitä tää tapahtuu. Hetkinen. Mitä on noi... onks tässä aina ollut tommoset vihreät jutut? Kai siinä on. Ei signaalia. Why? Mitä? Hei, come on! What? Miksi ei ole signaalia? Otetaan tosta sit mukaan. Tutkitaan asiaa. Nyt tulee muuten vettä pihaan. Miksi siinä ei ole signaali? Hei, nyt siinä on 3. Ja onks noita vihollisia? Tai siinä on isoja kaloja. Mitä helvettiä? Siis meidän base on tossa. Tossa noin. Tai onks tossa? Taitaa olla tossa. No tosta ei enää mihinkään. No single. Joo, hyvin mielenkiintoista. Mitä hänettiä? Pistääs toi... saamme pistetty sen kiitoon noin. Miten pystyt heittämään tätä? Tolle. No nyt se on siinä. Vai yrittääks tää oikeesti johonkin toiseen paikkaan? Aa, tässä rullas pystyy säätämään näitä kameroita. Okei, no niin. Juu, selvä. Okei, tää onkin ihan jees. Tossa on meidän base. Käydäs katsoa mitä täällä meidän alapuolella. Täällä on tämmösiä kivi. Kivimuodostelmia. Miten nää leijailee tässä? Vai missäs tuo näkyy syvyys? Ai vitsi, tää menee syvälle. Hui helvetti. Täällä on tämmönen tulivuori. Nice. Mä otan vähän enemmänkin tulivuori. Miten hyvin tää kestää tommoset tulivuorta, tää drone?
Hui saatana, ei se oli tommonen vähemmän säikäinen. Okei, mitäs täältä löytyy? Täällä on oikein mitään. Miten syvemmä ollaan? 500 metrissä. Hirveesti täällä on näitä kaloja. Täällä on isoja kaloja. No on täällä pieniä aika paljon. Mor! Tuulivuoria, tää on tommosia vedenalaisia tuulireikiä, niin minkä vuoria on. Nyt ollaan aika kaukana vissiin meidän mestolta. Vähän nyt kiinnostaa toi tota... Mitä siinä on ne vihreät pallot? Siinä meidän beissin vieressä. Miten päin me mennään? Okei, tuolla on meidän base. Ihan messissä. Voikohan näissä löytää jotain? Ottaako tää damakea tästä? Au. Ei sinne. Ei pääse! Damn it. Joo, eikö se ollut täällä päin jossain se? Yksi osa sitä Auroraa. Hui hitto, siinä se on. Onks tää se edes, mitä mä kävin tutkii silloin? Ei muuten varmaan edes oo sama. Hui, kevään kukkaset. Kolahti. Okei. Okay. Käydäs vähän syömässä. Hypätäs pois tätä. Mä arvasin, että toi käy vielä jossain vaiheessa. Hopplati hoo. Eikö mihinpäin tänne päin? Noin. Mulla olisi kyllä sitä vettäkin tuolla, mutta vedetään näitä mä. Otan nyt enemmän kuin yksi niitä, kiitos. Noin. Jatketaan sitä vähän tutkimista. Mene sinne. Katsotaan, onko siellä mitään semmoista niinku järkevää, mitä kannattaisi käydä hakea. Mä haluaisin sängy. Haluaisin sängy. Koska jees. Okei. Okay. Täällä onkin tämmösiä kargojuttuja, mutta näille ei pysty tekemään mitään. Noit ei pysty avaa. Eikä noita. Kvartsi täällä ainakin on. Saako tonna auki? Toi vähän näyttää siltä, että se voisi saada auki. Hui, helkutti. Klonk. Miten päin me ollaan? Ton vissiin saa ainakin auki. Ainakin sisäpuolelta. Tän saa auki avaamalla. Yes. Missäs se olisi yksi ovi? Se olisi vissiin täällä. Ei ollut.
Come on. Tää on muuten astetta isompi osa. Come on. Täällä tää oli. No. Penkki. Tossa on tämmönen ovi, minkä saa auki. Joo, tätä ei pääse mihinkään muualle. Juu, tää tullaan tutkia. Pitää tsekkaa tota. Eka jos tekis sen säilee uusiksi ja katsoo, bugittaako se vai et se on mennyt pienemmäksi toi säiliön tilavuus. Noikin on kaikki tommosia turhia. Hui saatana. Alright. Vieläpä kamera takaisin. Kamera takaisin vaan. Mulla on niinku 6 kameraa. Missä vaiheessa mä niin monta oon tehnyt? Vittone. Ah niin, tässä on 2 kameraa per vessa. Okei. Kamera 3 ei signaali. Okei. Ne on vähän liikaa kaukana. Noi oikeesti kiinnostaa. Ne kiinnostaa elementtiä, kuulkaa nyt ihan helvetisti. Mennääs eteenpäin. Alrighty. Elikäs, tarvitaan titania, 4 kappaletta, 1 lasi. Tää on tyhjä. Joo. Eikö se päivitys juttu? No vois muuten tehdä ton. Oh, 2 tanki. Okei, nyt mulla on 135. Jos mä tota vaihan nää. Kumpikä nyt on oikea? En mä tiedä. Aha. Edellisessä päivityksessä toi tota, ei tarvinnut olla noin molemmat tuolla repussa. Vut! Vaiks mun nyt toi huonompi? Minä tiedä kuinka yhtään mitään. 45. Okei. Okay. No siis joo. No juu. Tämä selvä. Mennäpä eteenpäin. Se on tuon takana päin. Bling bling. Hui helvetti. Mihin mä oon jäänyt kiinni? Irtoinut sieltä. Onks mä vielä kiissä? En taida olla. Oliks se joku semmonen hirveä hässäkkä? No en mä tiedä missä mä olinkin. Mennään tolle puolelle, siellä oli vissiin yksi ovi. Minkä sai auki? Olisiko mulla toski? En mä tiedä. Onko tässä joku luola? Taitaa olla. Eikö se ollut tässä jossain se ovi?
Taisi olla tossa. Helvetti, missä oli? Kyllä se jossain tossa oli. Eikö se tuolla? Ei, what? Eikö tossahan toi? Olipa niin hyvin maastoutunut tonne. Joo. Heitetäs vähän tavaraa pois. Antaa nyt tosi tolla ton säiliön tuolla. Terraformeri tuskin tarvii. No tois rifle. Nyt voidaan ottaa mukaan. Mitäs kaikkea mun nyt on täällä? Pistäs tonne näin, nämä näin. Suolaa. Mulla oli yksi. Sitten on täällä kvartsia. Kuparia. Kultaa. One diamond. Noin. Käydäpä nopea kattele. Ui helvetti. Ovi auki. Tää tulla. Mitä meillä on tää? Ei mitään. No ihan jees. Ei oo mitään täällä, kuulkaa. Tonne pääsis. Jos toi olisi edessä. Jaa, mitä hitto sitten? No, on ainakin toi kvartsi tossa mukaan. Kupari. Se on aina ihan toimivaa kamaa. Kersakin hapet täytä. Ei sillä ollut mitään. Mennään tonne. Hui helvetti, älä riehu. Eiks tuolla ollut reikä täällä jossain? Jossain täällä. Tai se ovi mikä oli auki. Tää räjähtänyt tai mitä se ikinä oli käynytkään. Vissiin täällä näin. Jätetään se siihen. Mennään kattoo. Napataan vähän sapuskaa tässä. Noin. 1, 2, 3, 4, 5. Juu, täällähän tää on. Ovi auki. Tää tullaan. Okei. Totta ei saa auki. Olisiko meille sänky täällä? Ei oo mitään. Onks täällä mitään? Ei, tää on taas tämmönen samanlainen garko. Tuolla on ovi, minkä saa auki, minkä on hitsattu näköjään auki. Onks mä käynyt täällä vai? Tästä ei saa mitään. Onks mä käynyt täällä? Tuo oli hitsattu auki tää ovi. En mä tiedä. Eikö oohan mä täällä ehkä käynyt? Ne oli vaan ovet kiinni tää.
Tai sitten on ihan samanlainen kuin se toinen. Tätä ei saa auki. All right, ei kai siinä mitään. Caution. 30 seconds of oxygen remaining. Onks tuolikin muuten? Ei oo. Welcome aboard, Captain. All systems online. Juu! Vähän ihkeä meistä oli kyllä. Mä olisin niin halunnut sen sängyn sieltä. Joo, eipä se mitään. Jätetään tätä näin taas ja jatketaan ensi kerran lisää. Mä ehkä tossa off-kameralla käynyt vähän tavaraa keräilemässä. Tommos niinku titania varmaan tässä lähettyvillä noi kvartsit ja tolleen noin. Niin ei tarvii ihmetellä. Ei tarvii niitä ihmetellä sitten ihmeempi. Joo. Semmottis. Nähän siellä päin tälleen näin. Se tulee taas sitten seuraava kerralla se video. Otan tossa meille yksi timantti vielä. Jep. Alright, hei. Nähän seuraavassa jaksossa. Tehdään siellä juttuja. Tälle. Alright, en muuta, mutta käy. Moro. Hui helvetti, mikä fakki toi on? Hui helvetin merskele! Mä oon jonne päälle.